ja että moni on odottanut. No, sanotaan nyt näin, että kaikki hyvä loppu aikanaan arvosta ei nykyäänkaan. Mutta tästä on erittäin hyvä lähteä. Kiitos Pasi. Sun speakin jälkeen on aina ilo tuntea itsensä vapautuneeksi ja löytää sisäinen rautakaapin sen jälkeen. Ja erityisesti kun tuossa on lanteet liikkunut aika reilusti, niin totean, että onneksi en tanssi. Tuon siis terveisiä Vantaalta. Jumala on hyvä. Mulla on muutama asia, jotka haluan selkeästi sanoa. Ensinnäkin Jumala on luonut sut lahjakkaaksi. Ja jos joku sanoo tässä maailmassa, että sä et ole lahjakas tai että sä et ole tärkeä, niin se on väärässä. Jumala on oikeassa. Amen. Sä oot lahjakas, sä oot ainutlaatuinen. Jumalalla on valtavan upea unelma sun elämäsi varten ja hän on valmis toteuttamaan sen. Sitten on olemassa tämä sieluvihollinen, joka haluaa repiä rikki ja hajottaa kaiken sen hyvän, mitä Jumala on sulle varannut. Meissä taistelee kaksi maailmaa, hyvä ja paha. Ja se vihollinen haluaa repiä rikki, mutta Jumalan pyhä henki haluaa eheyttää ja antaa sulle valtavan ilon, riemun ja rauhan ja tasapaino siitä, kuka sinä olet ja millaiseksi sinut on luotu. Siitä on kysymys. Sallikaa hengen täyttää itsenne totuudella, rauhalla, viisaudella ja valoisuudella. Se on sitä, että Jumala täyttää meidät, me emme pysty itseämme täyttämään. Ei tämä oikeasti kuvaa Pasin hengellistä tilannetta. Tämä oli nyt Pasille evankeliumi. Vajaa viikko sitten tämä oksa tuotti mulle valtavan paljon iloa. Tämä on meidän valtavasta puutarhasta, jossa on yksi omenapuu. Siellä oli ennen kolme, mutta kaksi on kaatunut. Tämä on se, mitä on jäljellä. Tämä omenapuun oksa on tuottanut paljon iloa. Alkaen viime keväästä mä katsoin näitä oksia paljon. Katsoin, kun pöllytys onnistui ja valtavan paljon omenaa. Tuntui tosi hienolta. Sitten tuli viime sunnuntain maanantain välinen yö. Tuli mielettömän kova myrsky. Naapurissa heilui pitkät puut oikein kunnolla. Siellä kaatui hoivuja. Ja satoi sormenpäätöksiä rakeita. Oli todella kova huonilma. Seuraavana aamuna menin alas. Olin ollut siellä muutenkin, mutta oli niin pimeätä, että olen nähnyt. Se iso oksa oli repeytynyt irti siitä puusta. Se oli vaan pikkusen kiinni. Ja tästä mä koin, että Jumala muistutti Jeesuksen sanoista tästä viinipuusta. Jeesus puhuu Johanneksen evankeliumin luvussa 15 viinipuusta ja oksista. Hän sanoi, että ilman minua emme voi tehdä. Ette voi tehdä mitään. Ei jos irtoa hänestä tuota hedelmää. Ja voi että mua suretti, mä otin jätesäkin moottorisahan ja sahasin sen lopun oksan irti. Ja puoli jätesäkillistä omenoita. Tämmöisiä raakileita, joista koskaan ei tule hyvää hedelmää. Lappasin sinne jätesäkkiin. Naapurin isäntä huikkasi aidan yli, että Mikko ei mitään hätää. Sait hyvää polttopuuta. Että kun sen pätkit ja halot, niin se palaa tosi lämpimällä liekillä. Ja mä ajattelin, että hän puhuu mulle ihan suoraan Jumalan sanaa. Että jos ei oksa pysy viinipuussa ja se revitään irti, se kuivuu ja se laitetaan palamaan. Ja se palaa poroksi ja häviää. Jokainen meistä on äärimmäisen arvokas oksa. Ja tuon oksan repeytymisen yhteydessä kiinnitin huomiota siihen, että sinne sydänpuuhun mennyt mätä. Se oli mennyt yläpuolen kautta. Ja vähitellen se mätä oli vallannassa puun sydämen niin, että se näytti terveyttä, mutta se oli erittäin sairas. Ja sitten kun tuli nämä kovat tuulet, niin se repeytyi. Ystävät, meidän usko tullaan koettelemaan monella tavalla, monissa tuulissa. Ja Jumala vaan odottaa, että hän saisi olla meille armollinen. Ja jos meillä on salattua syntiä tai itseinhoa tai jotakin tällaista, niin se voi olla tällainen syöpä tai tämmöinen mätä, joka pääsee etenemään vaivihkaan muiden silmiltä salassa.
Mutta Jumala vaan odottaa, että hän saisi olla sille armollinen, että hän saisi hoitaa tämän ongelman pois. Jumalan edessä ei tarvitse hävetä sitä, mitä tänään on. Tänään on armon päivä. Sä saat tuoda itse sellaisena puolella. Ja sä saat sanoa Jeesukselle, että haluan pysyä sinulle. Mä haluan, että sinun elämä virtaa minussa. Että sinun voimasi vaikuttaa minussa. Tässä maailmassa on hirveän paljon haja-ääniä, jotka sanoo, että katso tänne, tee sitä, tee tätä, tuu tota ja tätä kautta onnelliseksi. Meillä asetetaan monenlaisia eri maaleja, kun me yritetään elämässä niitä valita. Meidän pää pyörii koko ajan, me oikein tiedetään, mihin me mennään. Sitten meistä tulee sisäisesti ahdistuneita ja me mennään levottomana nukkumaan. On vain yksi suunta, johon kannattaa katsoa. On vain yksi tavoite, joka kannattaa. Ja mun mielestä pelastusarmeijan peli todistaa tässä hyvin väkevästi. On vain yksi suunta, se taivas, jota ollaan menossa. On vain yksi nimi, jonka varassa siitä mennään. Jokainen kuolee kerran. Mitä sen jälkeen? Mulla on hyvä uutinen. Evankeliumi on valmis, niin kuin Jukka sanoi. Kun elät Kristuksessa jo tänään tässä ja nyt sä elät jo ikuisuuselämää, sun ei tarvitse pelätä kuolemaa. Sä voit katsoa eteenpäin ja tietää, että kerran menet edelle. Kerran näet siellä kaikki rakkaat. Se yhteys, mikä tällä puolella taivasta syntyy, niin se on totta siellä toisella puolella. Seurakunta on äärimmäisen arvokas yhteisö ja siihen on äärimmäisen upeata kuulla. Ja sinä olet osa seurakuntaa ja sun kautta Pyhä Henki pääsee tekemään mitä hän haluaa, kun sä sanot vaan, että mä haluan Jeesus olla sinussa. Jeesuksen tahto on, että me lähdetään liikkeelle ja tuotetaan hedelmää. Jeesus sanoi jopa niin, että te ette valinneet minua, vaan minä valitsen teidät ja minun tahtoni on, että lähdette liikkeelle ja tuotatte hedelmää. Sitä hedelmää, joka pysyy. No mikä on se pysyvä hedelmä? No hengen hedelmä tietysti. Mutta sitten jos sanotaan, että mitkä pysyvät Raamatun mukaan, niin pysyvät tämä kolme, usko, toivo ja rakkaus. Kaikki ne asiat, joissa sinä elämässä panostat, sellaisia asioita, jotka lisää uskoa, toivoa ja rakkautta, ne tulee pysymään iankaikkisesti. Ne kestää. Kaikki muut asiat rapautuu ja häviää kerran. Meillä tämä hämmentävää aikaa, että kuuluu kaikkiin talouskriisijuhteen ja muuta. Jeesuksen vastaus maailman murheisiin on se, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, kaikki tämä muuri teille. Siinä on meille turva. Jumala on meidän turvakallio, jota meidän alta ei voida romuttaa pois ikinä, koskaan, missään. Sitten yksi juttu vielä. Sanottiin, että täällä yritetään 10 minuuttia, mulla on varmaan 8,5 vuotta käytetty. Nyt mennään kiireellä. Mutta tämä on pakko sanoa. Kun Jeesus sanoi, että ottakaa minun ikeeni. Tulkaa minun luokseni kaikki työn ja kuormien kuuluttamat. Minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeeni harteille ja katsokaa minua. Minä olen sydämeltäni lempeä ja nöyrä. Näin teidän sieltä löytää levon. Minun ikeeni on hyvä kantaa minun kuormani on kevyt. Kun Jeesus sanoi, että hän antaa meille levon, niin hän ei anna meille semmoista, että ei voi tehdä enää sen jälkeen koskaan mitään, vaan hän antaa oman ikensä meidän harteille. Hän antaa meille tehtävän, jota kautta, jota noudattamalla, jota yhdessä tekemällä me saadaan lepoa. Sydämen lepo, sydämen rauha, oppimalla hänestä. Juttelin tuossa vähän aikaa sitten yhden vanhan miehen kanssa, joka kertoi, kuinka hänen, oliko se iso setänsä, aikanaan teki hevoselle länget. Ja tiedättekö, että jos hän tiesi sen hevosen mitan tarkasti, niin se teki ilta myöhällä niin kuin tuvan lattialla polvillansa teki ja vuoli ja laittoi sitä länkiä sellaiseen kuntoon, että se ei hiero sitä hevosta, että se on mahdollisimman hyvä tehdä töitä. Isäntä tunti hevosensa ja halusi sille kunnon länget, että se tekee kunnon päivätyön ja ne kokee valtavaa yhteyttä keskenänsä, kun ei hierä ja ole paha olla. Jeesus on hyvä paimen, hän on hyvä isäntä, hänellä on sulle sopivat länget. Vain aasi on käyttämättä niitä länkiä, jotka Jeesus antaa, koska sitä kautta tulee tämä mielettömän mielekäs elämä. Tämä ei ollut kuva varsin hengellisestä elämästä, mutta tämä on kuva siitä hengellisestä elämästä, joka sua odottaa, jos sä oot aasi, etkä ota Herran antamia länkiä lähden liikkeelle. Ei muuta kuin naapurin kanssa liikkeelle hurvittelemaan Herrassa ja